esteen. Operaatio ryöstää sen rikastaa. Edessä oleva auto ei kuulu tähän mitenkään, mutta kun vapaan kuvaa kaikesta. Ei nää kissalanpoikia. Ei nää vielä kissalanpoikia. Katsotaan miten käy. Kohta ollaan auton perässä. Jos mä oon oma auto. Oi vittu. Ei lähe. Tuolta kun tulisit vastaan tällä poliisin auto. Hetkinen, mistä me nyt siis mennään? Ei tuolla ajaa tästä ryöstä. Siellähän se meidän nöstö. Siellä on nöstö. Vittu tuo ikkuna. Oi sä että kun nappia painaa. Ei edes yhden kerran kiertää ympäri ja katso nämä varmuutin päästä takaa tuon poliisin. Joo. Just sä oikein hyvä, kun pakettiauto on just siinä eessä musema. Voi. Sehän kävi just tässä niinku piste ilmpää. Aina onnistuu. Mennään sinne eteenpäin. Tuolla sä ato taas vielä. Tuonne, missä on niin tuonne, eiku tuonne taas. Perruta sitten tuolla. Perruta. Vai mitenkä sulla on se auto? Mulla on tankki tuolla puolella. Niin, no pitää. Niin. Täällä on. Tai sulla on siinä. Tassako se on kumpi sen näistä? Ota tuo renki. Täältäkö se? Muu. Varmaan nyt pitää tuolta takalta päästää ympäri tuolta. Joo, maksukassalle, kiitos. Oi jee, vittu sitten toista apumet olla mitä aukosta autominen käyntiin ja saatana tankki auki. Ei Jeesus. Reitä nyt silmät kiinni. Tuolla on tuo yksi typyyttinen auto. Tuo mats. Vittu se on täällä töissä. Hyppy, bensa, osa 1. Vol 1. Operaatio Nissan. Tästä se lähti. Kello on noin paljon. Ei kun keiku. Ajetaan parkkiin, joo. Ei näy kissana poikia, mutta noin 10 minuuttia on aikaa karata liikenteeseen ja sen jälkeen on operaatio Kissanan pojat perässä, joo. Otetaan 3 minuuttia. Meillä 5 minuuttia aikaa, mutta ne luulee, että mä ajetaan parkkiin. Sitten onkin sen jälkeen TJ. Oi, sarai. Jännä hetki. Jännä hetki. Trippimittarin on. Näitä ovilukkoset. Näitä ovilukkoset takkaa. Kohta lähdetään. Viisi minuuttia. Prisma. Nyt. 1. Vittu meni niin tätä. Nyt. Tonne. Voi vittu täältä riittää. Nyt menee. Kissanan poikien perse silitä. Taas ottaa muistanut tankikorikkia ottaa eiltä, mutta lääkätiin sormille saat. Meillä on 5 minuuttia. Nyt menee ympärän katso sinne. Mene auto! Vittu punaiset perkelee. Reidät Hani laita vielä. Kissanan pojat kohta lähtee.
Niin vittu saatana, ei mennyt kuin 55 eurolla saatana Bluetooth-tormille yli. Montako litraa meni? En kahtanut 55 eurolla. Ei vittu tää. Miten siitä se arvostelistyksikään? Jänskittää, saatana. Sitten tuosta mäen päälle. Tuosta vaan rappa. Ei kun siis tonne mutkakautta, niin luulen, että mä ajetaan tonne. Ajetta tuolta kierrät Leharille. Operaatio Pensatankkaa. Operaatio Pensatankkaa onnistuneesti suoritettu mission complete. Luolta vittu. Mission completed. Yhtenen ei tuu perään. Lähtee asemalta tuota. Vittu ne kattelee kepeältä, että vaatii puhelin menee tuonne ylämäkkeen pannatit. Vittu. Vittu. Laitat sen Nokian kiinni, että se ei jäljitä. Siinä on se trackerin nimittäin siinä puhelimen. Ai jos mä sammutan ne. No se häviää. Perkele. Se on se 5 minuuttia aikaa. Kohta ne soittat. Siinä on 5 minuuttia. Kato, ne luulee, että sinä et pärjää. Näki näin, että mä lähdin nurkan taikko kouluun. Kyllä mä eikö se huoltanut akka siinä pialla tai joku venäläinen sille juttelemassa apuna tankkaamassa jotain. Ei nyt. Ei vittu, joko te tullut. Ei, tulee kuule Kissalan poi. Ei oli nyt se veto, niin pitää maksaa. Kaikki katoja, niin niitä harvoja hyviä kertoja. Tunteita, se on niin saltan mulle. Ei saatana. Vittu on Kissalan pojat kooteen kyllä. Vittu, on parempi vähän joutuu tonne ajaa. Saatana. Onko tuo jo poliisia tuo korkein paketti, jota mikä tulee perään? Kohta tulee jännä sininen. Kohta tulee piu! Kannattaa kikaatin taavit. Illaksi Janille mennä piiloon ja kännykään kotiin. Siellä päällä soikin saatana. Saatana Pensatankkin korkkia äsken saatana. 6 minuuttia on mennyt aikaa. Eikö ne oo nyt soittaneet? Se on täältä lähtee tulla suoraan vastaan. Vitu. Ui. Vittu se sanoo, että nyt lähettiin asemalle suoraan, niin katsellaan huomenna tätä hommaa. Se vois olla. Laitatko näitä tuon pipoon? Se pipo jonnekin jemmaan. Mutta ei ne voi pidättää vissiin vai? No ei ne pidätä. Pitäis. Heikille saatana. Heikille parkkiauto. Heikki se oli. Heikille mennä hyöksyttiin. Veikkataan täällä tulee vastaan kohta. Ei mistään, eipä ne tiedä miten päästä. No se mun trackeri. Onko tämä S auki? Eikö se toinen S? Miksi ei tämä? Ei se oo auki. Onko tämä auki? Ei oo auki. Ei. Sitten ajat sinne alas sinne. Sitten se ei näy se auto. Siinä on suora. Vittu. Vittu kyllä tärkevät suunnissa on perkele. Nyt se vasta kannattaa tämän jälkeen kyllä suihkussa, kun se hiki on huipentumisessa. Ennen tätä ei kannata kyllä suihkussa käydä kenenkään. Ne on että ei meillä voi vittu sanoa, että nyt lähdetään asemalle ja huomenna selvitetään tämä asia, että meillä yötä. Ei, minun mielestä. Ei pitäisi, vittu tuolla tulee autoja ihan himoona. Ai minä teit ennen kuin junturin saatan. Ei vittu jos tuolla Ota kaljakauppaa ja Jani vaihtuu koskiksi ja minä en saatana ja päänsä humalassa silloin saatan. Koomassa istuu ja Koskisen kävi ostamassa Minä ota Jani kävi. Ei ole näkyvistä. No niin, tämä video tästä valmistautuu YouTubea varten. Hyvä.